okei, okay, wow. Olen saavuttu tänne Brisbaneen, mutta ihan sairaan kuuma. Ehkä siellä merenrannalla oli vähän niinku viileempi sen takia, että tuuli koko ajan, mutta täällä betonirakennusten välissä täältä tää ilma vaan seisoo. Täällä on kans tässä tämmönen ihan valtavan kokoinen puu, mikä on ihan täynnä noita jäätäviä lepakoita. Ja niitä on paljon tuolla. Wow. Siisti näköinen, kun toi pilven piirtää on tässä vieressä. Sitten näitä lepakoita vaan tulee. Piuu. Tämä on muutenkin makeen näköinen paikka. Like Romeo, so like yeah. Oh my god, I'm nyt löytyy ehkä ekat tämmöset isot hämähäkit. Tossa on toinen, se toinen on tossa sen takana. Hirveen kokonen toi ja toinen. Moi. Moikka. Mä saan mun eilen tänne Brisbaneen ja mä käytiin sit tossa keskustassa kävelee päivää ja tutkittiin nyt puista. Se oli aika siistin näköinen, se oli kaikki otuksia ja muuta. Ja pari hämähäkkiä. Ja tota, sit mä käytiin muutaman drinksuun eilen. Ja tänään me käydään tossa keskustassa. Siinä pitäis olla semmonen Blue Lagoon paikka keskellä kaupunkia. Aika siisti. Ja tää hostelli, missä me ollaan nyt, tää on kyllä ihan niinku hotelli. Tää on ihan sairaan siistiä. Ja mä en tiedä, onko tää niinku just valmistunut vai mitä, mutta ihan älytöntä. Sairaan siistiä. Kaikki keittiöt ja noi tilat ja huoneet ja sitten jokaisella silmaturit ja kaikki. On sokea. Oi vitsi, nyt mä näen jotain. Mitä veikkaat? Kylmää lämmintä. No aika linnunmaitoa. Vau. Wow. Mut aika siisti paikka tälleen niinku keskellä kaupunkia. On tämmönen hiekkaranta, missä on palmuja ja... Vau. Wow. Täällä on sairaan. Tossa niinku keskustaa ja tossa menee tommonen joki. Täällä me köllitään. Ja sit täällä on kuitenkin niinku hiekkaranta. Nyt tuli vähän tommosia ikävänäköisiä pilviä. Saakeli kuuma täällä on anyway. Itse asiassa hyvä, että menee varjoon hetkeksi. Aika kiva lillua jotenkin keskusta, mutta on outo, että me ollaan niinku keskellä kaupunkia. Ja sit meillä on tämmönen alue, missä on vettä ja hiekkaranta. Ja kyllä niin meilläkin on jotain uimapaikkoja ja muuta, mutta miten nämä palmut ja hiekka tekee tästä jotenkin siistiä. Mun iho kuoriutuu. I let the air out and I'm there like, yeah, that's the thing. You need to let the air out to drown and be at the bottom, but then you don't have it enough to be there that much. Yeah. I'm gonna try. Just calm.
that. Okay. Is this the garlic flavor? How do you open it? Come here. Yeah. It's huge, but it smells like a pickle. You gonna drink some? You gonna drink it? Oh, it's like salty. It must be. Cheers. It's odd. Really odd. Mm. I can smell it from here. Yeah. Oh my that god. It's absolutely reeks. It's just like. You like it? It's just pickles. Yeah. Just so wait, pickled. What flavor is yours? Dill. Me syödään niinku suolakurkkuja. Hiekkarannalla. Teitä myydään tämmösiä paketeissa. Mä en oikein tiedä mitä mieltä mä oon tästä. Look at Chris' face! I think we need a face review with you. Wait, should I try yours? Yeah. So bad. That is horrible. Does it taste like garlic? A little bit, yeah. Oh, I don't like it either. Try that one. Oh yeah. I think yours is a little bit better. No perkele! Me lennettiin Krisin kanssa tuossa dronilla tuon sillan päällä ja kuvattiin kaupunkia. Aika siistejä matsku tuli. Ja sit yhtäkkiä se sanoi, että akku aika lopusta tukko niinku takaspäin. Mä, että joo. Sit siin tuli joku ilmoitus ja että niinku ei oo hirveesti akku, että nyt rupee laskeutuu. Sit mä painoin sitä nappia, niin mä en tajunnut saatana, että se oli niinku pakotettu laskeutuminen. Me oltiin saatana meren päällä tuolla sillan kohdalla ja sit se rupes laskeutuu pakotetusti ja mä en saanut peruutettua sitä. Siitä näytöltä ja mä olin ihan helvettiä. Me oltiin niinku sillan toisella puolella. Lähti vaan juoksemaan samalla kun mä yritin laskeutua tähän maalle, ettei se tipu mereen. Ja sit itse toi silta. En mä tiedä, varmaan kilometri tohon suuntaan. Ei mitään portaa, että tosta puolesta välistä alas tai muuta. Sit vaan yhtäkkiä tuli lost connection ja ei mitään. Mä katsoin, ei vitsi, että se on jonkun lampuhalla. Näkyy vaan. Näkyy vaan tämmönen kuva, että tossa jossain se on hirveellä spurtilla ja saatana täällä plus 75 asteessa. Oh, siinä se on. Kiva saada sut takas kotiin, hei. Ei mitään, tulin tossa tunti sit suihkusta ja nyt näytän siltä, että mä tulin 2 sekuntia sit suihkusta. Now these beautiful birds are actually found right here on the Sunshine Coast, around our lakes, rivers and other waterways. All he wants to do is get underneath the surface of the water. Usually find crocs, and he boy, all he's keen. That's great. He goes, jigs up, he's not as keen. I think these looks much better. Try it. Oh yeah. Nämä. Moi. Katso lisää. Is it bad? You don't like it? Yeah, I think I'm pretty bad. I'm sorry.
Did you get friends? Made a couple of new friends. Hei! No hei, mä ajattelin ihan semmoisen pikaisen kysymyksen nyt kysyä, että jos mä tarjoan sulle tästä, olisiko tää parempaa? Ei lähtenyt. Mut sitä näit voi niinku tälleen moikkaillaan silittää, jos ne antaa ja... Nää on ihan pehmosia. Tänään on kuuma päivä. 33 astetta. Sitten itse laitoin mustan paidan vielä. Mut mä ajattelin, että mä laitan tämmösen sporttipaidan. Vähän hengittäis. Ja sit jos hikoo, niin se ei niin paljon haittaa. Mulla ei oo kuin kaksi paitaa. Tai kaksi sporttipaitaa. Moro! Mä tajusin, että mä en oo kuvannut tähän kameralle nyt parin päivän mitään. Tai siis... Ehkä ihan hyväkin. Jotain ihan satunnaisia pätkiä. Mä tulin nyt tähän yhteen hotellihuoneeseen, missä mä oon 2 yötä, ja sit me lennetään Uuteen-Seelantiin. Tää on tämmönen aika kompakti setti. Sänky siinä, tuoli ja pöytä ja lavuaari. Kai mä pestä hampaat tässä, mut sit vessat enää on yleisissä tiloissa. Eli mä buukkasin tää joskus sikakauan sitten, ja tässä mulla oli tärkeimpänä vaan se, että on ranta lähellä, lentokenttä tosi lähellä ja että on halpa. Tämä on kaikkea niin 3. Mitäs tässä nyt on kuulunut? Eilen me oltiin eläintarhassa. Se oli sikamakea, se oli se Steve Irwinin eläintarha. Eli siis tää krokotiilimies. Mä joskus skillinä kattelin tosi paljon niitä videoita. Se oli mun idoli ja mä olin ihan wow. Ja näin. Niin sit siellä oli semmonen krokotiiliso, missä oli sen vaimo. No joo. Missä oli se vaimo ja poika. Ja ne veti niinku sitä showta. Ruokki niitä krokotiileja ja heitti niille lihanpalasia ja kaikkea. Tänään taas oli yksi lämpimmin päivä hetkeen. Plus 37 astetta ja sitten tuntuu kuin 43. Sen takia, että kun on niin kostea ilma. Ja sen kyllä huomasi. Juman kautta astut tulla siihen heti hiivan valuun. Mä sitten lilluin tuolla yhdessä altaassa. Ja menin sinne osalle Palm Beachille. Mä menin semmoiselle Street Beachille ja sit mä lilluin siellä silleen ja se oli ihanaa. Niin ja siis tänään on matkustanut Brisbaneista tänne Palm Beachille just. Eli en mä tiedä, tunnin matka tänne alemmas, koska mun lähtee täältä lentoon Uuteen-Seelantiin just. Sit tossa me kuvattiin tuolla dronilla yksi päivä, niin juman kautta se meinasi tippu mereen. Mulla siis tämän reissun aikana aikaisemminkin jo tuli semmonen kerran, että se niinku tuli se lost connection siihen. Ja sit mä olin se, että okei, tää oli tässä, mä menetin mun dronin, mutta sit nyt oli taas uudestaan, että se lähti laskeutua pakosta, kun akku oli lopussa. Mä olin ihan paniikissa. Sit mä juostin joku 1,5 kilsaa sen perässä, kun se oli just yhden sillan toisella puolella, se piti laskea sinne. Ja sit sen ei riittänyt akku niinku takaisin, ja sit me piti juosta sen sillan yli ja etsi se droni. Kun olisi häätöä. Huomenna mulla ei ole mitään. Mä voin huomenna vähän ehkä tehdä suunnitelmia tulevalle reissulle, koska mulla ei siis ole huomisen lennon ja 2 hotellin lisäksi mitään. Tai siis mulla on suunnitelmia, mutta mulla ei varattu mitään. Ja kun mä just mietin, että onko mä vaikka viikon Uudessa-Seelannissa pohjoisella saarella ja sitten viikon Etelä-saarella. Ja sitten lentäisinkö mä vaikka... No nyt mun pitää vähän päättää, että lennäkö mä tähän Gold Coastiin takaisin. Tämä on nyt alempana, mutta tänne jatkaks mä Brisbaneen, koska sieltä pääsisi vielä pari paikkaa. Mulla ei vähän näkemättä. Ja sitten sieltä pitäisikin miettiä sitä lentoa sinne Cairns, mä osaan sanoa sitä. Grames, Cairns, se on vaikea jotenkin. Ja sitten siellä viikko. Ja sitten sieltä Perthi, viikko siellä. Ja katsotaan. Huomenna voisi ehkä
vähän tehdä suunnitelmia, valmistautuu lentoon ja ottaa easy. Lämmintä, paljon aurinkoa, kivoja maisemia, kivoja ihmisiä, siistejä paikkoja. Naattia. Sitten tänne rantsuun vähän muutostaa aamupalaa, joka on tänään porkkanoita, banaania ja vettä. Aika pilvinen keli, eilisen verrattuna paljon viileempi. Vaan joku 26 vai 27, että minkä kyllä huomaa, että tavallaan en mä sano, että mulla on viileä, mutta silleen. Tää on ehkä vähän enemmän semmonen niinku, mä sanoisin niinku asuinalue. Et täällä ei hirveesti oo niinku vaikka turreille mitään juttuja. Eikä se mua haittaa, kun mä oon täällä vaan joku tän päivä. Ja huomenna sitten lennetään aikaisin aamulla. Kohan paikka lähellä lentokenttää, se riittää. Ja rantaa, että hän pääsee hengailemaan.